No niin, avataan siis lafufuita. Tai lapupuita, mutta aika todennäköisesti lafufuita. Jaha. Hyvin pakattu ainakin tästä pointsit, koska ainakin nämä. No, näyttää hyvin aidolta. Tämäkin itse asiassa, no täytyy tarkistaa se, mutta näyttää ihan niin kuin pitäiskin. En ole ihan varma, mikä tämä avaussysteemi tässä piti olla. Näitä on siis tosiaan täällä 3. Ja hyvältä näyttää ainakin nämä. Ja itse asiassa näissä lukee Bob Martinoissa kyllä. Mutta täytyykö tarkistaa vielä se QR-koodikin, miten se sitten menee. Katsotaanko me ensimmäinen. Ei ollut ainakaan semmoista korttia mukana, että sinänsä se, en muista, olisi näissä Big Into Energy-versioissa edes semmoista, mutta ainakin niin kuin ihan laadukkaan näköinen toi. En muuten muista kyllä minkälainen se piti olla se pussi, mutta ei näköjään aukea hirveän simppelisti tää. Joten autetaan vähän tuolta saksilla. No mitäs veikkaatte, mikä väri tulee? Pinkki. Niin se on ehkä toi keltainen. Näyttää oranssi. Ainakin se on hyvän näkö. Tää sormien väli on aika leveä. Koita sitä päätä. Ja on värikohtia näissä. Liikkuuko se silmät? Ja pää liikkuu aivan liikaa. Tää on ihan lafuf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hammasta. Jalat liikkuu aika helposti, joten ei ehkä ihan lapupu kuitenkaan. Pää liikkuu tosi. Mun mielestä näissä ei kyllä kai kuulu liikkua. Näyttää ainakin aika aidolta. Sinänsä ihan hyvälaatuinen. Ja nyt en muista, että onko tää nykyään näissä nyt sit, se ei kai ole siis kangasta enää. Mutta suloinen kaveri kuitenkin. No. Ja täältä tulee pinkki. Se näyttäisi tähän kameraan. Sitten mä sain pinkin. Tässä menee tommonen viiva tossa Y, K, K, N, V, 6, 7, 8, 9 hammasta, mutta aika... No maalattu aika huonosti. Niin. Jalat pyörii aika vilkkaasti. Kuuluuko näiden korvien olla eri väriset? Aika söpö tääkin. Mutta eikö noitten korvien kuuluisi olla ihan tämän materiaalista? Näyttää kohta. Mä tiedän. Mä en siis tiedä ite miten nää avataan ollenkaan. Täällä tuli tämmönen turkoa siitä, eli tän pää liikkuu tosi paljon. Täällä on aika hyvin maalattu kyllä nää hampaat. Y, K, K, N, V, 6, 7, 8, 9. Täällä on 9 hammasta. Onko täällä yleensä tämmöiset niinku kynnet, jotka on väritetty? Täällä on tämmöiset. On jollakin. Tää on myös tosi söpön värin. Täällä on korvat aika hyvin, mun mielestä. Tän, niinku eniten tässä huomaa sen, että niinku tän pää liikkuu ehkä näistä eniten. Mutta muuten esimerkiksi nämä hampaat on tosi hyvin maalattu. Ja toi pinkki oli vähän semmonen. Niin. Mutta joo, kyllä tää on muuten tosi tämmöisessä niinku, näyttää niinku aidolta. Mun mielestä tää on tosi kiva värin. Että se ei ehkä ihan täysin samalta tuossa kamerassa, ei mikään näytä, mutta
Tota on hieno. Tällä. Tässä on niinku, tää näyttää näiden molempien sekoitukselta. Niin. Tässä on vihreätä ja sinistä, tää on enemmän tämmönen turkoosi. Mutta tässä ei oo tällaista. Toi on ihan selkeästi toi, koska sillä on kaksiväriset nämä korvat. Ja Mikä se? toi sun on tää, koska sillä on kaksiväriset korvat. No niin, ja sitten toisen myyjän niin vähän eri sarjaa, niin Exciting Macarons. Macaron. Miksi toi on valmiiksi? Tää on valmiiksi auki. Tää pussi on kivan näköinen mun mielestä. Niin on. Täällä kissat menee pussiin. Ajetaan tulla. Mikä lääkäri? Täällä ei ole QR-koodi. Liikkuuko näitten silmä? Joo, vähän. Eikö se kuulu kuin ääni, mutta en tiedä. En tiedä, aika söpö. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 hammasta. Tää on tämmönen tosi villava, pehmoinen. Tää on tosi söpön näköinen. Pää liikkuu tosi paljon. Tollakin liikkuu. Kädet ei ihan kauheasti liiku. Jalat liikkuu vähän enemmän, mutta ei nekään nyt ihan hirveästi. Täytyy sanoa, että on aika söpöä. Niin. Eikä tässä nyt hirveästi mitään maalausvirhe. Mut se ei ole ihan niin vihreä. Ei niin, ja toi nenä on musta tummempi kuin siinä oikeassa. Ja kuuluu. Olisi voinut luulla, että se olisi ollut vähän vihertä. Tuolla on kulmaa nenässä, mutta muuten tää on ihan hyvin maalattu. Ja niin kun siinä, se on ehkä enemmän ton värinen niissä kuvissa ja sillä mutta tää on ihan syvän näköinen. Tää silmät tuntuu, että ne vois liikkua, mutta ne ei silti liikkua. En mä tiedä. Pussi on hieno. Mun muistaakseni noissa olikin tämmönen pussi. Ja sitten taas on niitä versioita näistä samoista, joissa on semmosia niinku ihan kuvakuvia. En oo nyt ihan varma. No niin, ja sitten oli tämmönen eri myyjältä taas sitten Have a Seat, mutta näissä ei ollutkaan mitään boksia mukana. On se sypön näin. Mitä? Se jalka. Niinpä. Mutta silti syö. Johonkin. Montako hammasta sillä? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja tässä ohi menen taas tää toinenkin. Niin. Nää on Have a Seat. Naama on tämmönen pehmoinen, en tiedä kuuluisiko olla vai ei. Miksi sä elvytit? No, muotoilin sitä. Ei molempien jalat oli tällä väärinpäin. Ja näillä on tosiaan näillä. On toi merkki, mutta normaalistihan se ei siinä näkyisi silmällä. Huomasin, että näillähän ei siis, mä en tiedä kuuluuko näissä olla, mutta näissä ei ole mitään rautalankaa jaloista. Niillä ei liiku jalat. Eikä noillakaan. Täytyy sanoa, että on söpö. On mä söpö. Täällä on isompi, leveämpi naama. Mä tykkään kans näistä, kun näillä on nää mustat silmät. Jälkitoimituksena sitten tulee vielä tommonen ruskea. Eli tämmönen, mutta ruskea. Niin, tätä samanlainen samalta myyjältä kuin tämä. Ehkä tää on mun lemppari. Toi on tämmönen villalammas tää muuten. Huomasin äsken vielä, että tällä on 2 oikean käden kättä. Mutta onneksi sitä ei huomaa niin helposti.